huomenta päivää. Huomenta päivää, joulupukki. Good morning, Santa Claus. Aijaa. Hyviä päiviä kaikille. Oikein hyvää laskiaista. Ja Sanni on valmiina ja Sanni lähtee. 3, 2, 1 ja 0 ja Oli aika hienoa. Täytyy sanoa, että ensin jännitti vähäsen. Ja sitten kun kiikun tuonne mäen päälle, niin sitten jännitti vaan tosi paljon. Ja sitten kun ruvettiin laskemaan, niin tuntui silleen, että maha tekee kuperkeikkaa ja silleen. Mutta sitten minä panin silmät kiinni ja pitelin vähän parasta ja se meni hyvin.